Puistolla me tiedettiin jo eilen. Ajettiin toki Jyväskylään. Eli Puistolla tiedettiin jo ennen tätä viimeistä tiukkaa ratkaisua, että he ovat voittaneet täydellä pistepotilla. Ja 2 erävoitolla Tervasulka nappasi hopeeta Jyssin ykkösjoukkueen. Okay. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Tämä on se pois meiltä. Ei ole niin teillä ei saa joutunut venämään. Ois varmaan nyt jos... Tää teoria on ihan toiminutkaan. Onneksi olkoon. Olis teillä jotain, jotka oli listoilla? Yksi oli.